1, 2, 3, 4. No niin, elikkä... Meikä oli tulossa äsken Sebulle. Niin. Ajoin Skoballa. Sitten meni tohon Teboille vaan, että ajattelin vasta arvan siitä. Tää kaveri tulee meille. Et ikinä usko mitä tapahtuu. Mä voitin. Voitit mistä? No arvasta. Ette ikinä arvaa paljon. Haluatko? En mä viittalla. 2 euroa. No niin, te varmaan moni ei usko, että joo, varmaan voitti 2 euroa. Check it out. Pimp 3 master. luuta ja 2 euroa. Eli niinku hyvän kaverin merkeissä mä täytyy pistää tää puokkiin tää summa. Et Niin, et molemmat saa ostaa ihan niinku mitä haluu. pari autoa, pari. Mitä tää nyt saa? Vaikka mitä. No mut... Moro. No, se oli siinä. Se oli siinä. Ei vittu! Onko tää vasta nyt? Ei kyllä tossa ainakin koko ajan pyörinyt. Tääkin tuli.